Jes, 250 mennään. Ilmeisesti on vähän suuri. 250. Joo, ensiksi. Ja mennään vaan. Se lähtee vähän 5 suuntaan. Ja eteenpäin vähän matkaa. Tästä mettään kulmaton, tässä lähtee jostakin 5 sinne suuntaan. Tosta. Näistä 50 suoraan ja sitten lähtee vähän taittaa mulla. Tästä menee. Anteeksi, se oli tuota 55 tonnin mukaan suoraan, vai mennään kasoja takaa, lähtee pyöriin mulle. 180 mulle tänne ja jyrkkää. Ja sitten pyörii se kasa sulle päin sieltä 180. Sitten lähtee pyöriin puskan taakse mulle. Erkanee vähän puskasta tuolta ja sitten mulle tänne. Ja sitten läjätään se sulle. 0-0. Joo. Tullaan johonkin uraan kiinni, niin lähtee mulle. Mennään 60 metriä takapiikki sulle. Se on siitä se takapiikki sinne. Mennään 110 metriä suoraan sun puolen kasasta vähän ylitti ja mulle yli 90 tänne. Ja 100 metriä vaihtopisteeseen. Lähtee takapiikki sitten mulle. Siitä. Vähene linjaa 45 sulle. Siinä on kuviorajakin, lähtee 45 sulle. Sinne lähtee ja sitten lähtee pyöriin mulle. Just ja ennen kasaa tänne, just näin. 65. Paalun takaa sulle. Ja pikkusen kaartaa sitten mulle, mennään uraankin ja lähtee uraa sulle päin sinne. Vaan mennään 100 metriä ja vähän taittaa sulle ja kasan taakse sulle siitä sinne. Just näin, ihan oikein. Suoraan vaan tosta mittaa mennään 70 metriä mulle. Koska tämä jo on. Ja kuviorajan taakse mulle. 50 metriä suurin piirtein kuvirajan jälkeen taas mulle. Tänne väliin. Just näin. Ja mennään uraan kiinni ja sitten sulle. Hetkinen menee täältä näin vielä. Tästä? Joo, tästä näin. 0-0. Ja sulle uraan. Ja kuviorajan sun tänne muun puolelle ja pyöritään toi puska tosta sulle ympäri täysin. Ja kun tullaan uraan kiinni, niin lähdetään mulle takapiikki. Eli siitä takapiikki mulle tänne. Just näin. Noustaa penkasta ylös, niin lähtee sulle kaartaa penkan jälkeen siellä päällä. Just näin. Ja sitten mulle. Tuota noin ja mulle. 52. 150 metriä sulle melkein 9. 150 metriä. Vielä. Joo. Ja tästä varmaan sulle jos. Ja takapiikki tuolta noin sulle lähtee. Tulee joku 4 vitonen mulle, tää on vähän loivempi. 300 metriä suoraan. Suoraan vielä. 150 ja sulle. Siitä. Vähän alle 2
200, 190 ja sitten vähän ysi sulla. Ja tuota takaa otat. ...110 vaihtopisteeseen. Lähtee mulle vähän yli ysinä. Vajaasta 100 lähtee kartaan mulle. 200 metriä ja ysi sulle. Varmaan vielä suoraan tästä. Tää suoraan tästä vielä. 200 metriä ja sitten lähtee vasta sulle. Siitä sulle. 96. Lähtee etupiisto mulle. 70 metriä vaihtopisteeseen. Lähtee tonne eteenpäin, menee linjojen alle päin. Joku kasa on sun puolella. Joo, just näin. Hetkinen, kasan jälkeen. Linjan kohdassa kasa. Joo, tos on kasa. Joo. Sen jälkeen heti Joo, sulle ysi. eli tämä pyöräkuorma. Joo, kyllä. Joo. Heti ysi sulle siitä. Justiin tonne vaan ja tänne tästä käännä Mennäänkö kauempaa? Käännä mulle tästä näin. Hyvä. Ja mennään uraan takaisin ja pieni pätkä sulle ja heti mulle, eli tonne kartaan. Sitten just sinne niin. Tänne mulle vaan, tänne vaan. Tulla kaartaa linjaa kiinni. Ihan linjan alle. Ja sitten lähtee vähän viisto sulle. Ja tulee melkein ysi sulle. Sinne niin. Sinne vaan. 320 ja sitten on 45 mulle. Se pikkusen taittaa sulle ja sitten heti sen jälkeen. Sitten tänne mulle. Ja tulee takapiikki sulle ihan justiin tästä näin. Ei oo pitkältä ja sulle takapiikki. Ja sitten tehdi tuolta täältä näin. Ja sitten toinen vielä. Tästä. 81. Juuri näin. Mennään tuohon uraan takaisin ja lähtee mulle päin. Tänne näin. 100 metriä. Penkan päältä, penkan päältä. Ja sitten pudottaa mulle väliin. Ja heti sulle yksi. – 250 ja 9 sulle ja sitten on takapiikki mulle. Tästä varmaan sulle ja sitten takapiikki mulle. Hyvä. Mennään tonne ylös. Lähtää linjan alle sun puolen tuohon tolpan johonkin, niin sitten lähtee mulle viisto. Nyt tästä jostain. Sinne. Sitten lähtee taittaa vähän sulle. Siitä se. 27. Ja sitten tänne päin. Ei kohku 50 metriä olla vaihtopisteessä. Ja sitten lähtee sulle sinne heti. Just sinne taakse. Joo, menee tonne. Kaartaa sinne sulle. Ja sitten lähtee ysi mulle. Tänne, just näin. 40 metriä ja sitten lähtee sulle viisto. Kiertää joku kasan ympäri. Sinne niin. Sen kasan ympäri mulle päin pyörii kaikki. 46. Nyt odota vähän. Se käy vielä tuolla mun mielestä. Se menee vielä tonne noin. Joo. Jostakin siitä tästä päästä. Siellä on 9
Joo. Ei tarvitse ajaa kyltin läpi, Ei, sitten kun mene mä tuosta menen vaan sitä nyt. vierestä. Joo. Sitä vain vierestä menet siitä. Joo, näin. Joo, ja tonne noin. Sinne sulle piste. Ja sitten tonne kuvaajien työ, niin siinä on vaihtopiste 22. Joo. Ja sulle lähtee. Ja lähtee pyöriin mulle tätä uraa. Tulee 9 sulle. Heti tästä. Me tuulta vähän ylempää, vähän taempaa. Tää. Siitä niin, siitä välistä just. Mikä kyltti? En näe. Näkyykö nyt sillä? Tuossa 23. Joo. Ja tuosta läpi te. Mennään toiseen rataan ja sitten lähtee mullu. Menee 50 metriä ja sitten on takapiikki sulle. Heti tämä. Joo, kyllä se varmaan näin on. Joo. Ja sitten taas lähtee sulle rataa. Siitä varmaan se. Pikkusen kartaa mulle ja sitten kurvista lähdetään pois. Tonne johonkin. Sulle. Tonne noin, Joo. pois kurvista. Joo, pois. Ja tulee tähän rataan ja sitten lähtee 9 sulle siitä jostakin, missä se menee heti siitä. Se. Ja sitten tullaan rataan kiinni, ollaan taas vaihtopisteessä. Ja lähtee sulle. Suoraan vaan ja tuolta lähtee oikealle mulle piisto siitä. Tämä. Just näin ja kartaa vain mulle siitä. Juuri näin. Suoraan vaan ja sitten tänne vaan ja sitten kartaa taas mulle tänne näin. Sitten tosta ekasta sinne sulle. Ja läpi tonne. Ja mulle. Sitten ajaa suoraan sinne mäen päälle ja kun pääset päälle, niin sitten lähtee ja mulle 5, melkein 9. Tuolta takalta toi. Just näin. Ja sinne sulle päin kartaa siitä. Pian ollaan vaihtopisteessä. Kaksi, 4. Joo, menee tätä reunaa tästä. Ja kun mun puolet tuo tienpää, niin käänny sinne. Mennään joku 50 metriä, sitten lähtee pyöriin mulle. Ja tuon kasan taakse eli tähän näin. Siitä. Ja sitten mennään penkan taakse sulle. Joku 70 metriä ja sitten lähtee mulle 9. Tullaan johonkin tiehen kiinni, niin mulle 9. 30 metriä mulle 9. Mennään linjan alla. 30 metriä ja sitten tekee mulle pussi. Oli tossa varmaan se pussi, mutta on siellä kylttejä. On tossa kyltti, aja eteenpäin ja peruuta toi kyltti tosta. Kymppi menoksi. Paalu jää mulle. Mennään vähän 15 sinne sulle. Ja tuonne puskan taakse vähän kartaa mulle. Tänne näin mulle kartaa tonne noin. Mennään joku 70 metriä, ollaan vaihtopisteessä. Vähän matkaa eteenpäin vielä ja sitten pyörii mulle melkein 80 tänne alas. Ja heti 15 sinne sulle, sitten 34. Ja sitten rataa mulle päin. Kasan tältä puolelta. Ja kasan jälkeen takaisin rataan. Ja 30 metriä mennään mulle 9. Se on tästä. Eteenpäin vielä. Viimeinen. Sieltä 9 mulle. Se olisi ollut toi äskeinen. Mennään sitten tosta vasemmalle sulle sinne. Käännä sulle sinne. Rataan kiinni ja lähtee sulle päin. Sitten mennään rataan mulle päin vaan.
26. Tiehen melkein kiinni ja taas se tie vierustaa mulle. Ja siihen tien päähän kiinni ja taas mulle. Nyt tää mitata vähän. Menee 60 metriä ja sitten lähtee mulle. Elikkä Tässä nyt. Ei kun 120 metriä ja sitten lähtee mulle, eli eteenpäin vielä. 120. Ja sitten lähtee mulle. tämän kanssa. Sun tämä varmaan tästä näin. Joo. Joo. Ja tielle. Siitä mennään vähän matkaa ja pitäisi pyöriä sulle päin. Joo, varmaan menee tästä näin, pyörii justiin. Tästä pyörii sulle, jyrkkenee sinne sulle. Kato, meneekö siinä hetkinen. Menee siitä sinne. Ja Jatti pitää sulla tuossa puskas sitten. Saako mennä ja Saa mennä, mulla on vähän myöhässä. Saat leimat.